Tässä viikkoennakkohaastattelussa Rokin päävalmentaja Santeri Immonen. Tästä lähtee kahden kotipelin viikko. Tänään keskiviikkona pelataan Keuppaa vastaan ja lauantaina vieraksi saapuu KV. Millaisen mietteen joukkue lähtee tämän viikon peleihin? No hyvillä fiiliksillä, että ton vieraspelireissun jälkeen palauteltiin tuossa pari päivää ja eilen harjoiteltiin ensimmäisen kerran ja hyvällä fiiliksellä, raikkaalla mielellä mennään. Keuppa löytyy tällä hetkellä sarjataulukosta sieltä 9 ja te olette tällä kaudella kohdanneet 3 kertaa, mistä saldona on Rokille 2 voittoa. Millainen vastustaja Keuruulta saapuu? No todella kiekkotaitava joukkue ja on ollut elänyt vaikeita aikoja tällä hetkellä, mutta varmasti tulee niin motivoituneena paikkaille. Tosi kiekkotaitava, siihen kiekolliseen peliin meidän pitää pystyä vastaan ja todella tiukkoja pelejä on ollut kaikki 3 tähän mennessä. Lauantaina edessä peli tämän hetkistä sarjajumppaa Tampereen KV:tä vastaan. Aiemmat kohtaamiset tällä kaudella ovat päättyneet Rokin voittoon. Millainen kamppailu lauantaina on odotettavissa? Olisiko ollut maalivoittoja molemmat meille. Todella sitkeä joukkue. Ei anna periksi milloinkaan. Ja vaatii varmasti meiltä 100% valmistautumisen. Tämän vuoden trendi on ollut se, tämän kauden trendi on ollut se, niin kyllä nuo pelit tiukkoja on ja se on varmaa, että KV on myös valmiina raapimaan pisteitä täältä ja niin meidän tarvitaan pistää joka äijä 100 likoa, että kaivetaan pisteitä. Viime viikolla olitte vieraspelireissulla perjantaina Imatralla ja lauantaina Heinolassa. Heinolassa tarttui mukaan 3 pistettä. Millaiset fiilikset niistä peleistä jäi? No, ensimmäinen peli oltiin oikeasti tosi hyviä, luotiin paikkoja tarvittava määrä, mutta maalinteossa tökki sit siinä pelissä, että se jäi vähän kaivelee, että sieltä olisi pitänyt saada pisteitä mukaan. Sitten todella hyvä taisteluvoitto pelintoja vastaan lauantaina, että siinä oli äijät ytimessä ja vaikka jouduttiin häviöllä pelissä, niin pystyttiin silti tulemaan sieltä hyvin, eikä pelissä loppupeleissä ollut kovin paljon hätää. No millaisena kaiken kaikkiaan näet Rokin syyskauden, kun lähdetään tähän ensimmäiseen kotipeliin tälle vuodelle? No kyllä se on alituista taistelua, että illasta toiseen pitää olla paikan päällä. Jos vähän uupuu jostain, niin silloin on vaikeaa. Ja kyllä tuo ilmeensä on näyttänyt tuo joukku, että kyllä siellä on hyvä taisteluhenki päällä, joka on valmis tekemään töitä illasta toiseen. Et se on meidän juttu tänä vuonna, että työ tekemällä se palkinto tosiaan tulee. No lopuksi, mitä terveisiä haluat lähettää keskiviikkona ja lauantaina paikan päälle saapuville kotifaneille? No ilman muuta positiivisella fiiliksellä. Ennen kaikkea positiivisuus pidetään sen päällä. Tässä on hyvä meininki menossa nyt ja kannustamaan Sankon joukkoon paikan päälle vaan. Jees, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä peleihin. Kiitos.